Nyt on seminaarin yhteenvedon aika, ja tässähän kävi tosiaan niin, että ohjelma on merkattu Mira Leinonen ja Juho Luukko, ja edelleenkään en ole päässyt Juho Luukonkaan samaan aikaan tähän stakelle, että hän on taas hävinnyt. Sentään kävi tänään niin paikan päällä, että on miehen nähnyt. Mutta Juhoa tulee sitten minun kanssa tänne näin niin paikkaamaan Jaakko Linko. Jaakko uskaltaa kuitenkin tässä näin meikäläisen kanssa tulla samalle lavalle, koska välillä on sellainen tilanne ollut tässä näin viime viikkojen aikana, että ei ole päässyt junastakaan pois, kun ollaan yhdessä matkustettu samaa matkaa Helsingistä. Näin on meinannut käydä joskus, joo, kyllä. Oikeastaan vedetään päivä yhteen nopeasti, koska uskon, että ihmiset haluavat lähteä kotimatkallekin. Meillä tosiaan on ollut varsin monipuolinen kattaus ja kiitokset Suomen sopimuspalokuntien liitolle varsin tasokkaasta ohjelmasta. Hyvin on täältä henkilöitä pongattu, jotka olivat kyllä niin kuin todellakin asiantuntijoita ja varmastikin herättelivät ajatuksia. Aamupäivä meni oikeastaan tämän niin kuin mitä tällainen viimeaikainen muutos on tarkoittanut tässä meidän arjessa oikeastaan siinä näkökulmassa, ja se olikin kaiketi tämän tarkoitus. Ja sitten tuon lounaan jälkeen, niin kun olitte sopivasti verensokerit saanut tappiin ja itsenne siihen hyydytettyä, niin sitten piti lähteä lentoon ajatukset niitä tulevaisuuden kanssa. Ja ainakin tuossa kahvitauolla, mitä keskustelin, niin varsin herättävä puheenvuoro oli tällä Arolla tämä, että miten tämä meidän maailma muuttuu ja miten se näyttäytyy sitten myöskin tässä meidän pelastustoimen arjessa. Ja sitten täällä näitä käytännön ratkaisuja siitä löytyi myöskin sitten puheenvuorojen muodossa, että siellä kuitenkin edelleen niin vaikka kylistä muuttotappiota tai muutenkin tuolta niin kuin alueet harvenevat entisestään, niin siellä edelleenkin ihmisiä asuu ja pelastustoimi on toimiala, jonka täytyy edelleenkin siellä toimia, eikä ne riskit sinällään poistu. Joo. Jos itse niin kuin yrittäisi tätä, Mira tiivisti hyvin, mitä kaikkia teemoja on päivän mittaan tullut. Se mikä itsellä jäi niin kuin kovasti mieltä kaihertamaan ja miettinyt tästä, että mitä kun Timo Aro esityksensä lopuksi maalailtua näitä vähän synkkiäkin visioita tulevaisuudesta, puhui siitä tulevaisuususkosta ja toivosta. Mä oon sitä yrittänyt miettiä, mitä tämän päivän anti voisi tarkoittaa meille sopimuspalokunta maailmassa tulevaisuususkona ja toivona. Ja mun mielestä se on hyvinkin monessa kohtaa tullut esiin. Tuli siellä harva-alueiden kohdalla esiin, tuli esiin jopa tässä Teemun robotiikan kohdalla ja muuta. Siis se näkökulma, että meitä ei kuitenkaan voi koskaan korvata missään. Meitä tarvitaan aina. Meitä tarvitaan nyt ja meitä tullaan tarviimaan tulevaisuudessa, ja vaikka se on tietysti meille haaste, että miten me pystytään olemaan mahdollisimman tehokkaasti sopimushenkilöstönä käytettävissä jatkossakin ja tuottamaan sitä tasokasta palvelua ja osaamista pelastustoimelle, niin se, että meitä tarvitaan, niin se on jo yksistään sellainen asia, mikä mun mielestä antaa tulevaisuususkoa ja toivoa. Sopimuspalokuntia tarvitaan tulevaisuudessa, ja mä uskon, että tämä meidän joukko on sen verran, mä puhun sitä venymisestä sen oman esityksen lopuksi. Me ollaan kyllä niin uskomattoman venyviä, että kyllä me onnistutaan jotenkin löytämään myös se viisasten kivi, että miten me ollaan olemassa myös tulevaisuudessa. Me menestytään sopimuspalokuntina tulevaisuudessakin, kunhan opitaan siihen, mistä tämä päivä lähti, kun Luukon Juho piti erinomaista avauspuheenvuoroa. Hän korosti sitä yhteistyötä ja yhdessä tekemistä. Siinä on se avain. Siihen meidän pitää ryhtyä yhdessä ja löytää se tulevaisuus ja toivo. Ja tällainen päivä, mulle tämä on ainakin antanut paljon uskoa tulevaisuuteen siitä, että täällä on ollut hyviä keskusteluja, hyvää pöhinää tulevaisuuden haastavienkin kysymysten äärelle. Ja jo se, että tänne on saatu paikan päälle tällainen joukko seuraamaan ja
varmaan seminaarin jälkeen saan kuulla sitten, kuinka paljon tuolla viestimien äärellä seuraa. Onko sulla Pekka nyt heittää jotakin arvioa? Joo, mutta uskon, että paljon on seurattu tuollakin. Eli nämä asiat kiinnostaa meitä. Se on jo hyvä merkki. Siinä on tulevaisuus ja toivo meille. Tartutaan niihin ja viedään meidän juttua eteenpäin. Minä kiitän puolestani. On ollut mukava ja varsin vauhdikas päivä. Meikäläisellä oli niin vauhdikas, että yhden kappaleen vöitäkin tässä päivän mittaan hukkasin. Sentään vaatteet pysy päällä, että positiivisena senkin suhteen. Kiitoksia ja turvallista kotimatkaa. Kiitoksia kaikille.